Hei kaikille, täällä ollaan taas. Minkälaista säätä teillä on ollut tänään? Ai on satanut, paistanut, tuullut. No tiedättekö mitä? Täällä on ollut ihan samanlaista. Aika semmoista vaihtelevaa kevätsäätä. Hyvin sopisi tähän päivään semmoinen sanonta, että kevät keikkuen tulevi. Eikö? Aika semmoista keikkuvaista säätä. Mutta kun ajattelee keväitä taaksepäin, niin aika paljon ennenkin ollut tämmöistä, että on ollut lämmintä ja sitten ollut taas vähän sadetta ja muuta, mutta eipä tuo lumi taida nyt enää kovin kauaa tuolla maassa pysyä, vaikka sitä aamulla tai yöllä olisi aika paljon tullutkin. Että kyllä tässä kevättä kohti ja kesää kohti ja valoisuutta kohti mennään. Että vaikka välillä sitten tuntuu, että taasko sitä lunta tulee. Mutta se kuuluu tähän vuodenaikaan. Monesti vielä tämä on ollut saattanut olla luntakin ihan reippaasti tänä aikana, mutta nyt tänä keväänä meillä on sitten tämmöistä. Tänään onkin jännä päivä nimittäin. Arvatkaas, mitä pikkukaverit on tekemässä. Näettekö? Näettekö, missä ne on? Mihinkä ne on mennyt? Eilen niillä oli niitä käpyjuttuja. Ja kattokaa, ne keräs tämmöiseen yhteen astiaan ne kaikki. Koska ne ei vielä oikein tiennyt, että mitä niistä tehtäisi. Niin niiden mielestä ne oli niin kauniita tässä astiassa. Ja jos joku ei eilen katsonut videoa, niin meillä oli tosiaan tämmöisiä kuusen käpyjä, mitä oravat on syönyt. Niin nämä kaverukset kävi niitä keräämässä ja niitä meillä oli. Moi Tiina, täällä ollaan. Ootko käynyt keräämässä kuusen käpyjä? Mutta nyt kattokaa, mihinkä ne on mennyt. Mitä ne oikein tekee? Oho, Ujo on tänne lentänyt vähän. Ne on alkanut popsimaan, kuulkaa, noita herneen versoja. Te näette, että ne on vähän lyhentynyt. Ei täällä ole kuin muutama tämmönen vähän pidempi, kun nämä kaverukset on syönyt niitä. Niille tuli ihan hirveä herneen verso vimma. Ja niitä ne on nyt sitten popsinut. Ne on ollut tuossa jo aika kauan ja ne ei ole paljon mitään puhunutkaan, kun niillä on niin kova touhu, mutta nyt niillä taitaa olla, oiskohan niillä ruokalepo? Aika hiljaisen näköistä porukkaa, vai mitä? Joo, niin on aika hiljasta. Mä kuulin tänään, että tuolla Koskenkylän suunnassa on yksi vähän tämmöisen pöllön näköinen, semmoinen harmaa pöllö käynyt ottamassa itsestään kuvia. Mä näin tuolta Facebookista semmoisen jutun muuten tänään. Onko teillä kotona kellään näitä samantapaisia? Ai on, kiva. Ne voi lähettää terveisiä sitten sinne. No arvatkaapas, mitä mä tänään tein. Mä tein bingon. Mä laitoinkin sen sinne jo sinne Facebookiin Design Inka-Marian koronamateriaaleihin. Ja se tulee sitten sinne kotisivullekin. Kun mä oon nyt vähän harjoitellut kaikkia erilaisia tommosia ohjelmia. Tai miten nyt sanois, tekemään kaikkia erilaisia tommosia juttuja. Niin tänään mä tein sitten ihan elämäni eka kertaa niin kuin bingon tuolla tietokoneella. Ja kappas, se onkin nyt sitten Design Inka-Marian koronaprojektin bingo. Mulla ei ole nyt tässä siitä niin kuin mallikappaletta, koska se on tuolla, tai no olisin mä tietysti voinut sen läppärin tähän ottaa, mutta enpä nyt ottanut. Niin siinä on sitten erilaisia juttuja, mitkä vähän liittyy niin kuin tähän koronaprojektiin, mitä on ollut. Ja musta oli ihan hauska miettiä, että mitä kaikkea tässä on ollut. Ja siellä on sitten erilaisia ruutuja. Ja ne voi sitten, niin kun, jos ei niitä ole tehnyt, niin niitä voi niin kun katsoa kaikista noista videoista ja näistä sivustoilta, että mitä on ollut. Että jos ei ole tehnyt niitä ja haluaa tehdä, niin voi niihin palata. Mutta ihan huvikseni nyt tein semmoisen ja te voitte ihan huviksenne sitä täyttää. Se on semmoinen, että siellä lukee, että olen vastannut Inkalle ääneen. Koska mä tiedän, että jotkut, kun mä kysyn täältä, niin mä tiedän, että jotkut vastaa ääneen. Ja se on ihan hauskaa. Sitten siellä on esimerkiksi, että olen viitannut. Eli joskus, kun mä oon kysynyt, että kuinka moni teistä on syönyt
tänä vuonna mämmiä, käsi ylös, niin jos joku on viitannut, niin sit voi sen kohdan ruksittaa. No sit siellä on semmonen, että olen nauranut, että joskus jos on nauranut, kun on näitä videoita kattonut, voi sen rastittaa. Jos on tehnyt rusuja, niin sen voi rastittaa. Mutta ei sitä ole pakko tehdä ollenkaan, mutta tulipahan nyt semmoinen pingo-idea. Ja laitoinkin sitten sinne koronamateriaaleihin, kun laitoin ne äsken, niin semmoinen, että pitäisikö olla sitten joku palkinto esimerkiksi sille, joka ensimmäisenä saa sen pingoruudukon täyteen. Mitä mieltä olette? Pitäisikö joku palkinto keksiä? Kyllä mä sitten keksin, jos teidän mielestä se olisi hyvä idea. Kirjoittakaa vaan siihen kommentteihin, jos tykkäätte, että olisi joku hyvä palkinto. Ja sitten, mitäs sitten? Niin mä luulen, että nyt kun mä tein sen yhden pingon, niin mä saatan tehdä useammankin pingon. Koska monesti mulla on sillä, että jos mä alan jotain juttua tekemään, niin sitten mä vähän innostun ja mä teen niitä sitten useamman. Oletteko te tehnyt itse koskaan niin kuin pingoja? Mm-hmm. Meillä oli tuolla Onkemäellä yksi kaveri teki sellaisen hienon bingon, niin kuin, että noihin laitettiin Kindermuniin. Tai siis ei Kindermuniin, vaan Kindermunien niihin, kun on niitä, mikä tulee se keltuaine sieltä sisältä, se muovikotelo, niin niihin niin kuin numeroita. Ja sitten oliko ne jossain kassissa vai hatussa? Ja sitten sieltä sitten vaan sekoitettiin ja nostettiin. Ja sitten oli bingolaput ja meillä oli sitten aina jotain pikkupalkintojakin. Niin meillä oli tosi hauskaa, kun me pelattiin semmoista niinku ihan vähän niin kuin kotitekoista bingoa siellä. Mutta täytyy sanoa, että vähän siinä kai meinas aina tunteet niinku kuumentuakin aika helposti. Ja oli kova härdeli, sen mä muistan, kun sitä pelattiin, että jos teillä on kotona niitä Kindermunien niitä sisuksia, niin ne on aika käteviä pingopalloja, että niihin vaan kirjoitatte sen numeron ja sitten vaikka johonkin koriin ja hattuun niitä ja sitten aina nostetaan ja helppo tehdä semmoinen ruudukkokin sitten, mihin laitatte niitä numeroita. Ja varmaan netistäkin löytyy semmoisia valmiita juttuja sitten. Ja mitäs sitten? No niin, siellä oli sitten semmoinenkin kysymys, että olenko kylvänyt siemeniä tai herneitä. Kuinkas moni teistä on kylvännyt muuten nyt herneitä? Mä luulen, että mä saatan kylvää niitä vähän lisääkin. Ne on nimittäin aika hyviä leivän päällä. En muuten tiedä, tuleeko tämä valo nyt niin kuin oikeaoppisesti, kun luin semmoisen jutun, että se tuon valon pitäisi tulla tuolta edestä. Mutta semmoinen ongelma on sitten, että jos se tulee ihan tuolta edestä, niin sitten silmälasit heijastaa. Ja kun mulla ei ole näissä mitään heijastusjuttuja, niin se on pikkusen hankala. Että ei sillä nyt kai, kun ei tämä nyt niin virallista ole, niin sama se on, mistä se valo tulee. Mutta ei se ole kiva, jos heijastaa noi silmälasit. Ja sitten mä laitoin tänään muuten nämä saparot. Nämä on aika kätsyt. Osaatteko te tehdä itsellenne kampauksia? Kuinka moni osaa? No aika moni osaa, juu. Mä en ihan kauheasti osaa, kun mä en ole harjoitellut, mutta voisin sitä harjoitella. Ja sitten kaikki semmoiset lettijutut olisi tosi hienoja osata. Mutta en mä niitäkään kyllä osaa, että pitäisi ehkä sitäkin sitten harjoitella, sitä lettijuttua. Tänään täällä Vesilahdessa oli aika iso uutinen se, että Narvan markkinat on peruttu. Narvan markkinat on joka viides vuosi oleva Narvan tähti nuorisoseuran järjestämä iso tapahtuma, missä on talkoolaisia ympäri Vesilahteen, mutta varmaan oli vähän niin kuin odotettavissakin, että ne tältä vuodelta peruutetaan, mutta ei hätää, ne on sitten vuoden päästä kesällä. Ja silloin sitten uusin voimin ja varmaan sitten pystytään talkoolaisetkin paremmin panostamaan, koska nyt on niin epävarmaa kaikki, niin sitten vuoden päästä toivotaan, että Narvan markkinatkin saadaan sitten täydellä tohinalla läpi.
ja sitten, että niihin pystyy sitten porukat ihan kunnolla koko kevään valmistautumaan. Että pistäkää hän jo itsellenne muistiin, että kesällä 2021, siis niin, 2021 niin on Narvan markkinat Vesilahden Narvassa. Ja tänä vuonna niitä nyt ei sitten valitettavasti ole. Aika paljon on kaikkia peruuntumisia, mutta nyt me mennään sitten näillä eväillä ja koitetaan pysyä kotona me, ketkä voidaan. Ja sitten ne, jotka on töissä tai muualla, niin mahdollisimman hyvin ja tilanteiden mukaan sitten suojautuneena ja ihmisiä välttäen sitten. Mutta kattokaa sitä pingojuttua. Ei sitä tarvitse tehdä, mutta kunhan nyt sain se idea, niin kokeilin, että miten se toimii. Ja katsotaan, jos keksin taas sit jotain muutakin bingohommaa teille. Tänään leivoin sämpylöitä sillä yhdellä systeemillä, mikä on siellä yhdellä videolla neuvottuna. Se on kyllä tosi kätevä systeemi. Niistäkin taisi siinä bingossa olla. Mutta nyt mä lähden katsomaan tonne, että täällä on yksi pullanpaistaja, että pitäisikö käydä vähän sitä taikinaa maistamassa, ennenkö se menee kokonaan tonne leivontaan. Tykkäättekö te pullataikinasta? Se on kyllä aika hyvä se pullataikina, mutta kyllä on sitten valmiit pullatkin tosi hyviä. Kuinka moni teistä on leiponut viime aikoina pullaa? Mä en ole kyllä leiponut pitkää aikaa. Voisi kyllä, mutta ne sämpylöitä on tullut tehtyä. Mutta ainakin mitä tuolta Facebookista ja muista somejutuista katsoo, niin ihmiset on kyllä tehnyt tosi hyviä ruokia. Kaikkia herkullisia juttuja. Kuinka moni teistä on nyt oikein innostunut ruoanlaitosta? Aika moni. Ei muuta kuin jaatte vaan kaikkia kuvia ja juttuja, niin kaikkia semmoisia mukavia ja kivoja asioita, niin saadaan sitten pidettyä semmoista hyvää henkeä yllä. Tietysti me voitaisiin jokainen jakaa kaikista kasoista ja roskakasoista ja sotkuista, mutta mä luulen, että se ei niin kuin ehkä ihan hirveästi virkistäisi. Niitä me ehkä nähdään kotona ihan tarpeeksi, niin jaetaan niitä mukavia asioita ja koitetaan pitää toisillemme semmoista hyvää henkeä päällä ja kaikkea mukavaa. Mutta hei, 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 älä unohda minua. Tiikeri tuli vielä. Oli vähän puhetta, että se olisi vaan se eilisen, mutta se halusi vielä. Se ei lähtenyt täältä pirtistä minnekään, kun se sanoi, että oli eilen niin kiva olla livessä. Minä tulin tänäänkin. Mutta tiedätkö, tiikeri, mitä? Susta ei nyt ollut siinä pingossa mitään. No ei se mitään, ei kaikki voi olla aina joka paikassa. Pääasia, että pääsin teitä morjestamaan. Morjestetaan, kun tavataan, paitsi... Niin ootko sä tiikerin menossa johonkin? No en ole. Minä pysyn kotona, kun on niin ohjeista. Minä en mene minnekään. En mene. Pysykää tekin kotona. Moikka! Moi moi!